Joo, semmonen alku. Nyt pitäisi löytää joku synkkauspiste, koska... No mitä nyt taas tapahtuu? Vittu! Joo, toi nauhoitus yllättäen sammu. Tässä niinku kesken kaiken. Tehdään uusi peli. Siis mikä tää on näissä Windowsissa, että aina pitää välillä sammuttaa toi HDMI-uloslähtö? Niin että se sekoittaa tän mun koko kaapparin ja niin poispäin. Otetaan tää helppo, kun en mä nyt jaksais säätää. Oli aikainen kesäaamu. Aurinko oli juuri noussut ja levitti säteensä ja lämpönsä hiljaisen laakson yli. Linnut visersivät ja mehiläiset surisivat unen pöppöröisenä kukasta kukkaan mettä etsimässä. Näytti siltä, että myös tästä päivästä tulisi kaunis kesäpäivä Muumilaaksossa. Mikä pelottava huuto tuo oli? Kuulosti siltä, että se tuli mereltä päin. Se... Kui mitä kauheaa meteliä. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Tuollahan juoksee muumipeikko. Missä? Minneköhän hän on menemässä näin aikaisin? Mennään kysymään. Oi apua! Pelästytit minut! Kuka sinä olet? Luulin hetken, että sinä täällä metelöit. No minä olen joulupukki. Vaarallisen näköinen. Vaikutat oikeasti ihan kiltiltä. Kuulitko nuo äskeiset huudot? Mereltä on kuulunut ulvontaa jo monta päivää ja yötä. Kukaan Muumilaaksossa ei enää pysty nukkumaan. Nyt tämä ulvonta kyllä riittää. Olen lähdössä Niiskun luokse katsomaan hänen uusinta keksintöä. Se on lentävä laiva. Ja ajattelin lainata sitä ja lentää merelle päin. Ehkä voisin silloin saada selville, mistä nämä salaperäiset huudot ovat kotoisin. Tahdotko tulla mukaan? Tule, juostaan Niiskun luokse. Oletpa nopea, mutta sinulla on pidemmät jalat kuin minulla. Täällä Niisku rakentaa lentävää laivaansa. Mutta näyttää siltä, että hänellä on ongelmia. Hyvää huomenta, Niisku. Huomenta, Muumipeikko. Sinulla ei taidakaan olla hyvä aamu. Eikö lentävä laiva edisty? Ei todellakaan. Minulta puuttuu vieläkin tärkeitä osia. Tää kuulostaa yhdeltä Pasilosarjan hahmolta. Ruorin ja hyvälaatuisen potkun. Mut ei oo sama näyttelijä. Tsekkasin jo aiemmin. Se ovat hävinneet, eikä moottorikaan toimi. Onko tuo moottori? Ei. Tämä on ruokalaatikkoni. Yritän muistaa, miten sen sai avattua. Moottorin löydät noiden kahden luukun takaa. Laivalla ei siis vielä voi lentää. Ja emme saa hiljennettyä. Tuota ulvojaa. Niin juuri. Sehän on tyypillistä. Meidän on siis löydettävä ankkuri, ruori, potkuri ja laivan piirustus. Sen jälkeen meidän on korjattava laivan moottori. Kun nämä asiat on tehty, voimme lentää merelle. Tämä on Muumilaakso. Voit auttaa minua löytämään ne asiat, joita Niisku tarvitsee. Minne haluat mennä ensiksi? Tämä on tosi veemäistä, kun nimenomaan tällä Windows-puolella käy välillä niin, että toi Windows saatana sammuttaa ton HDMI-ulostulon pariksi sekunniksi. Ja sit se sekoittaa tän mun vitun kaapparin niin, että tiedostoja hajoaa, tulee tämmöstä corruptionia, sitten näitä nauhoituksia ei voi käyttää, ja sit taas pitää yrittää ties kuin moneen kertaan, että nauhoitukset taas saadaan käyntiin. Miksi tää tekee tätä? Mä en oo vieläkään saanut selvillä. No varmuuden vuoksi nyt tallennetaan tää homma ensiksi, jos sekään onnistuu. Jaha. Eli meillä on 1, 2, 3, 4, 5 vaihtaria tässä. Siinä mielessä selkeämpää kuin tossa taikalampussa ja näissä. Ja graffat on kyllä niin kuin ihan nextillä levelillä, se täytyy sanoa. Ja musiikkiakin on sentään koetettu säveltää. Mennään vaikka taas ensin Muumitaloon. Oi, mitä täällä on tapahtunut? Hei Muumipeikko, minulla oli niin tylsää, että aloin jo järjestää syksyjuhlia. Syksyjuhlat? Syysjuhlat. Hän on vasta alkanut. Juu, tiedän. Mutta täällä ei koskaan tapahdu. Ja säkään et vois yhtään vähempää eläytyä. Masentavaa. Tarvitsen vähän piristystä. Ja päätin siitä syystä alkaa järjestää syksyjuhlien visa. Okei, mä perun aiemmat sanani. Tää on paskempi kuin Outi Alanen. Kilpailla kaarnaveneiden upottamisessa.
Mene talon takana olevalle lammikolle, jos haluat kilpailla. Tää on tää laivanupotus. Onpa sinulla ollut kiireitä. Ha, kukaan ei keksi hauskoja leikkiä yhtä nopeasti kuin minä. Jos voitat kaarnavenekilpailun, saat palkinnon, mutta et vielä saa tietää, mitä se on. Se on salaisuus. Salainen palkinto siis. Ehkä siitä olisi Niiskulle apua laivan rakentamisessa. Miten pääsit tänne niin nopeasti? Minä juoksin tietenkin. Tahdotko upotella kaarnaveneitä? Joo. Miten pääsit tänne niin nopeasti? No koska sinua ei animoitu. Kun olet valmis, niin on minun vuoroni asettaa veneeni. Ja sen jälkeen sinun pitää yrittää upottaa veneeni heittämällä niitä kivillä. Joo. Ensimmäinen viiteen voittaa. Että tää lagaa tää osoitin tässä. Voi tulla vaikeeksi. Onks tää tosiaan näin hidas? Osuin. Ei vittu, ollaan tasoissa. Jippii. Tää tuntuu siltä, kun tää hajois minä hetkenä hyvänsä tää koko paska. Osuin. Osuin. Son of a bitch. Minulle. Tää etenee näin, että yksi kisa ei vielä ratkaise koko hommaa. Täysosuma. Jippii. Osuin. Osuin. Siis come on, tää on niinkun... Tää peli on vuodelta 2006 ja tää meidän tietokone on vuodelta 2018. Kyllä tässä nyt jokin ei täsmää. Osuin. Vai onks nää koodalit tosiaan niin vitun paskoja, että mikä tässä niinku vois olla pielessä? Täysosuma. Vittu, toi saatanan paska voittaa meidät kuitenkin. Ja sit se kuitenkin merkkaa sitä, että ei päästä tätä saatanan peliä läpi. Jippii! No niin. Upotimme kaikki hänen veneen. Nyt jatketaan. Tää on niin vitun hidas. Hajottaa koko tän meidän systeemin. Koko tää vitun saatanan peli. Täysosuma. Ja tämä meidän peli on koko ajan kaatumaisillaan niin, että onnea vain matkaa, vittu saatana. Fuck. Fucking hell. Fuck. Piste minulle. Osuin. Montako erää tässä pitää pelata? 5. Myöskin tällä easy vaikeustasolla. Saatana. Osuin. Piste minulle. Osuin. Jippii. Voitimme pikkumyyn. Olit taitava. Tule mukaani, niin saat palkinnon. Hyvä. Onneksi olkoon. Tässä on sinun salainen palkintosi. Potkuri. Onpa hyvä palkinto. Juuri mitä toivoinkin. Mitä? Toivoitko vanhaa potkuria? Sinähän olet todella hassu. Voimme antaa tämän Niiskulle. Niin joo, tässä pelissä on tosiaan tämmönen premissi, että pelataan näitä minipelejä. Ja niistä saadaan sitten osia tuohon Niiskun alukseen, jolla me sitten lennetään tonne huudon lähteeseen. Ei, hän haluaa varmasti, että laitamme sen hyllylle. Okei. Hieno potkuri. Oletpa taitava. Kiitos paljon. Oletpa taitava. Kiitos paljon. Sitten mikäs tämä on? Onpa hemuli. Mitäköhän hänelle on tapahtunut? Huomenta. Ei vaan. Miksi olet niin masentunut? Onko nämä kauheat huudot saaneet kukkasi kuihtumaan? Ei, muumipeikko. Minulla on toisia ja paljon vakavampia ongelmia. Oi, ehkä luoksesi puutarhaan on muuttanut epämiellyttävä muurahaisleijona, joka pöllyttää hiekkaa aina, kun pyydät häntä muuttamaan takaisin rannalle. Ei, tämä on vielä pahempaa. Et sinä kuitenkaan ymmärtäisi. Hemuli, kerro nyt.
Voin ehkä auttaa. Myrskytuuli puhalsi pois minun 6 uutta siemenpussiani. Ja sitten myrsky sotki postimerkkikokoelmani. Mitä sanoisit, jos auttaisin sinua löytämään siemenpussit ja lajittelisin postimerkkisi? Olisin hyvin kiitollinen. Saisit tämän kapineen, jonka löysin maasta. Se on ankkuri. En tiedä, miten se joutui tänne, mutta löysin sen maata kaivellessani. Se on vanha, mutta oikein hieno. Löydän ne hävinneet siemenpussit ja lajittelen myös postimerkkisi. Kiitos vain. Kun olet löytänyt kaikki siemenpussit, voit antaa ne minulle. Jos haluat auttaa postimerkkien lajittelussa, katsot vain pöytääni. Joo, tää on jännä, että vaikka Tove Jansson oli jo kuollut, ja siis osat vaihtuneet tuolla Muumin karakterissa, niin ne edelleen noudatti kuitenkin tätä samaa visiota, mikä Muumilaakson tarinoissa oli Hemulin asumuksesta. Ja sitten on tää tuttu lasihuone. Tämä on Hemulin vesikannu. Joo. Hemulin puutarhassa on kylttejä. Jokaisessa kyltissä on kuva omituisesta siemenestä. Niin. Hemulin puutarhassa on kylttejä. Näyttää ihan siemenpussilta. Nyt minä tajusin. Siemenpussit. Jotenkin nämä jousisoundit kuulostaa semmoiselta, kun ne olisi tullut Reasonista. Tarvitsen kaikki 6 siemenpussia, jotta voin istuttaa ne. Kaikki 6, mutta... Tässä ovat minun postimerkkini. Raukat ovat ihan sekaisin. Ensimmäiseen kansioon lajitellaan kaikki postimerkit, joissa on muumipeikkoja, hemuleja, hattivatteja ja muita hahmoja. Käännä yksi postimerkki ja katso, sopiiko se yhteen jonkun merkkisi kanssa. Kansio on valmis, kun jompikumpi meistä on löytänyt postimerkkinsä. Ja tää biisi on toi äskenen, mutta toisella genrellä. No... Mitä vittua? Vai onks tää muistipeli? Mitä helvettiä? Miten tätä pitäis pelata? Tää on jopa paskempi kuin se taikalamppupeli. Hyvin tehty. Ahaa. Sun pitää kahdesti painaa tota yhtään ennen kuin mitään alkaa tapahtua. Vittu mitä game designia taas. Ne sopivat yhteen. Hienoa! Mitäs nyt? Ai, sinä olet yhdistänyt kaikki postimerkit. Hyvä, nyt voin laittaa ne kansioon. Joo, sulla on tommoset postimerkit, eli yleisiä kuvia Muumilaakson asukkaista. Tässä on seuraava postimerkkikansioni. Tähän haluan kerätä postimerkit, joissa on kukkia. Minulla oli se merkki. Hyvä! Hyvin tehty. Ne sopivat yhteen. Katsos, olet yhdistänyt kaikki postimerkkisi. Laitetaan ne heti kansioon, ettei tuuli niitä taas sotke. Mitä jos säilyttäisit postimerkkikansiota sisälle? Tähän kansioon haluan postimerkkejä, joissa on kuvia hedelmistä. Ne oikein lisäs tuohon tommosen sanasekoilunkin. Mitä? 7 muumilaaksa. Oi vittu. Kiitos paljon avustasi, mutta minulta puuttuu vielä nämä 6 siemenpussia. Niin. Miten vitussa mä löytäisin ne saatanan siemenpussit? Hemulin puutarhassa on kylttejä. No niinku ympäri laaksoa ilmeisesti, koska tossa oli yksi siemenpussi, se oli toi nuottihomma, mut... Siis... Tuollahan Nuuska Muikkunen istuu kalastamassa. Ehkä hän pystyy auttamaan... Oh, siemenpussi! ...osia niiskun laivaan. Nyt minulla on lisää siemenpusseja. Hei, täälläkö sinä istut? Sänkysi oli tyhjä, kun heräsin. Olit näköjään lähtenyt aikaisin matkaan. No hei, hei. Kyllä. Nousin jo aikaisin sängystäni.
Vihelsin ikkunasi ulkopuolella, mutta et herännyt. Lähdin silloin tänne kalastamaan. No syökö kala? Ei. Luulen, että kalat ovat uineet jo täältä pois. Luulen, että ne huudot pelästyttivät ne. Miten Niiskun lentävä laiva edistyy? Häneltä puuttuu vielä vähän osia ennen kuin laiva on valmis. Aisuli juoksi tästä ohi vähän aikaa sitten. Hänellä oli kädessään paperi ja hän oli hyvin tyytyväisen näköinen. Olen täysin varma siitä, että Haisuli on varastanut Niiskun piirustuksen. Voisitko auttaa minua löytämään Haisulin? Tietysti. Tule perässäni, niin jäljitetään hänet. Tuolla Haisuli seisoo ja lukee Niiskun piirustusta. Ilman Nuuskamuikkusen apua en olisi löytänyt häntä. Hei siellä, ilkeä varas! Palauta heti Niiskun piirustus niin, että hän saa laivansa valmiiksi. Mitä? Miten sinä minut löysit, muumipeikko? No, mitä sillä on väliä? Piirustus on nyt minun, enkä anna sitä takaisin. Se on Niiskun piirustus. Ei toisten piirustuksia saa varastaa. Palauta se, ja heti. Sain juuri idean. Jos voitat minut kilpailussa, niin saat piirustuksen takaisin. Mitäs sanot? Sinä kuitenkin lunttaat. Mutta tehdään näin. Kilpaillaan. Hyvä. Aloitetaan heti, kun olet valmis. En todellakaan luota Haisuliin. Sinun on autettava minua piirustuksen voittamisessa. Nyt olen valmis. Miten kilpaillaan? Metsässä tulet kuulemaan piiloutuneen eläimen äänen. Sen jälkeen eläimiä tulee näkyviin ja sinun on löydettävä se oikea eläin ennen minua. Se ei kuulosta niin vaikealta. Saanko piirustuksen, jos voitan? Vittu, mikä kusipää. Voittaa monta kertaa, jos haluat koko piirustuksen. Saat palan joka kerta, kun voitat. Mutta jos minä voitan, niin saat antaa yhden palan takaisin. Oletko valmis? Nyt aloitetaan. Norsu. Tossa. Aha. Lehmä. Joo. Oletpa taitava. Nyt meillä on osa piirustuksesta. Hevonen. Kukko. Taas kukko. Hyvä. Olit todella taitava. Sinä varmaan lunttasit. Pöllö. Oletpa taitava. Hyvä, olit todella taitava. Sinä varmaan lunttasit. Mistäkö mä olisin voinut luntata? Nyt olemme voittaneet kaikki piirustuksen osat. Nyt voimme viedä sen takaisin Niiskulle. Sinä lunttasit varmaan koko ajan. Se on epärehellistä ja ilkeää. En minä luntannut. Se ei ole oikein. Ja että sinä valehtelet myös. Olet siis sekä luntaja että valehtelija. Haisuli, sinä olet huono häviäjä. Sinä se ilkeä olet, kun varastit Niiskun piirustuksen. Niin. Minä en puhu luntaajan kanssa. Annetaan Haisulin olla rauhassa. Hän vaikuttaa vähän ärtyneeltä. Ei, luulen, että annankin sen Niiskulle. Hän haluaa varmasti, että laitamme sen ilmoitustaululle. Olet löytänyt piirustukseni. Voi kuinka hienoa, voi kuinka ihanaa. Nyt tiedän, minne laitan nämä eri osat. Haisuli oli varastanut sen. Voi sitä rottaa. Minä melkein aavistin, että hän on mukana. Täältä ei löydy mitään. Täältä ei löydy mitään. Ui! Onpa pimeä ja pelottava paikka. Täällä en todellakaan haluaisi asua. Nyt minulla on lisää siemenpusseja. Ui, onpa pelottava kummitus. Hiivitään vikkelästi ulos ennen kuin hän huomaa meidät. Kuka sinä olet? Oi apua, olen vain muumipeikko, joka on eksynyt väärään luolaan. Tulin tapaamaan herra Käärmettä. Hän asuu viereisessä luolassa. Minun on heti mentävä. Näkemiin. Älä vielä lähde. Jää hetkeksi.
Osaatko kertoa kummitustarinoita? En ole koskaan kirjoittanut kummitustarinoita. En minä sitä tarkoittanutkaan. Minä olen nimittäin salaisen kummituskerhon jäsen ja tapaamme täällä joka viikko kertoen kummitustarinoita. Tänä iltana on minun vuoroni kertoa tarinoita, mutta valitettavasti ne eivät ole kovin pelottavia. Tarvitset siis vähän apua? Juuri niin. Kummitustarinoihin pitäisi luoda ääniä niin, että niistä tulee paljon pelottavampia kuin esitänne. Valitse hyllystä tyhjä kasetti ja laita se edessäni olevaan kasettisoittimeen. Tulet kuulemaan eri ääniä. Kun minä luen kummitustarinaa, sinun on joka eri osassa painettava oikeaa nappia. Jos olen pahanpäiväisesti pelästynyt, kun tarina on loppu, niin se on riittävän pelottava minun kummitusystävilleni. Jaha. Tarvitsen 5 pelottavaa tarinaa illaksi. Ahaa, haluat siis kuulla tarinan Luuranko kaapissa? Tässä ovat kaikki äänet. Kaapin luuranko oli lähtemässä kevätjuhliin, mutta kun oli solmimassa solmiota, hän kompastui ja kaatui lattialle kovalla rytinällä. Hän nousi ylös, mutta huomasi, että hänen kalisevat irtohampaansa lojuivat lattialla. Hän laittoi hampaat takaisin suuhunsa ja vihelsi iloisesti laulun pätkän. Sitten hän otti hienoimman hattunsa ja lähti kevätjuhliin. Ui, pelästyin pahan kerran. Ajattele, jos hän ei olisi päässyt juhliin. Olipa pelottavaa. Oi. Tästä tulee varmaankin menestys. Tahdotko kuulla tarinan karvaisesta hirviöstä? Tässä ovat kaikki äänet. Sängyn alla makasi kuorsaava, karvainen hirviö. Yhtäkkiä hän heräsi herätyskellon ääneen. Hän kiirehti kylpyyn, mutta vesi oli niin kylmää, että hän huusi epätoivoisesti. Hirviöparka palasi takaisin sänkynsä alle ja veti päällensä lämpimän peiton. Se oli pelottava tarina. Kylmä vesi on todella inhottavaa. Hyi, se säästetään. 5 storia pitäisi siis saada. Asia selvä. Ahaa, tahdot siis kuulla tarinan Ullakon kummituksesta. Tässä ovat kaikki äänet. Achoo! Ullakon kummitus oli vilustunut ja aivasteli koko ajan. Hän huomasi ikkunan olevan auki ja tuulen voimistuvan. Kaikin voimin hän yritti sulkea ikkunan ja yhtäkkiä se meni aivan säpäleiksi. Vilustunut kummitusparka otti tavaransa ja päätti muuttaa lämpimään kellariin. On kauheaa olla vilustunut ja palella. Tämä on pakko säästää. Kummitusvieraani laivan hyllystä pelästyvät varmasti. Ahaa, tarina kummituksesta ja veneestä. Tässä ovat kaikki äänet. Eräänä yönä kummitus oli järvellä soutelemassa veneellään. Yhtäkkiä pöllö puhuili. Kummitus yllättyi niin paljon, että hän putosi yli laidan suoraan veteen. Läpimärkä kummitusparka meni kotiin ja ripusti itsensä kuivumaan takan reunalle. Ui, pelästyin todella paljon. Voi sitä kummitusparkaa, joka putosi veteen. Se oli karmea tarina. Se säästetään. Ahaa, tahdot kuulla tarinan pienestä kummituslapsesta. Tässä ovat kaikki äänet. Oli kesä ja ulkona satoi. Pieni kummituslapsi ei voinut mennä ulos. Hän istui sisällä soittain huuliharppuaan.
Yhtäkkiä joku koputti oveen. Kummituslapsi avasi oven. Oven ulkopuolella seisoi hänen paras ystävänsä, joka halusi leikkiä kummituslapsen kanssa. Ulkona ei nimittäin enää satanut, ja aurinko paistoi. Karmeaa! Ajattele, jos koko kesänä olisi vain satanut ja satanut. Se oli todella mainio ja jännittävä kummitustarina. Olet todella taitava tekemään kummitustarinoita. Luulisin melkein, että sinäkin olet kummitus. Tarinasi saavat vielä kummitusystäväni tärisemään pelosta. On ehkä parasta, että otamme ruorin mukaamme. Kautta häntäni! Siinäpä todella hieno ruori. Kiitos. Tämä jäi huomaamatta. Nyt minulla on lisää siemenpusseja. Nyt minulla on lisää siemenpusseja. Tossa oli. Tossa. Täältä löytyi jo. Kuulostaa siltä, että hänen kummitusystävät ovat paikalla. Ei häiritä niitä. Mitä? Se oli hauskaa, mutta käteni väsyi näiden kivien heittämisestä. Tossa! Nyt minulla on lisää siemenpusseja. Nyt meillä on kaikki. Tässä! Olen löytänyt siemenpussisi. Noniin. Luulin, että ne olivat kadonneet iäksi. Kiitos, rakas muumi Peikko. Voitko istuttaa kukkasi nyt? Valitettavasti en. Näin harvinaisia kukkia on vaikea istuttaa. On tärkeää, että siemenet istutetaan oikeisiin paikkoihin puutarhassa. Kylteistä näkee, minne siemenet laitetaan. Jos haluat, niin autan sinua istuttamaan siemeniä. Luuletko sinä pystyväsi? Tarvitsen sinun apuasi tässä tehtävässä. Vertaa kylttien kuvia siemenpussien kuviin. Ja muista, että meidän on kasteltava siementä, kun olemme istuttaneet sen oikeaan paikkaan. Joo. Joo. Oi, suuren moista, uskomatonta, mikä loisto yksilö. Mutta puutarhani ei ole vieläkään täydellinen. Ei ole vieläkään täydellinen. Hyvä tavaton, mikä kukka. Suuren moista, mutta puutarhani ei ole vieläkään valmis. Ei ole vieläkään valmis. Oi, onpa se kaunis. Mutta kukkia puuttuu vieläkin. Oi, suuren moista, uskomatonta, mikä loisto yksilö. Mutta puutarhani ei ole vieläkään täydellinen. Hyvä tavaton, mikä kukka, suuren moista. Mutta puutarhani ei ole vieläkään valmis. No kohta on. Onpa suurenmoisia kukkia, uskomattomia. Kiitos avusta, se oli todella ystävällistä. Tässä on lupaamani ankkuri. Ehkä voit ripustaa siihen räiskeleitä ja pyydystää sillä jättikaloja. Tai sitten sinusta voisi tulla maailman ensimmäinen ankkurikeräilijä. Minä ajattelin nyt vain istua tässä kaikessa rauhassa ja nauttia kauniista kukistani. Ankkurikeräilijä. Ei semmoista ammattia oo. Mahtavaa, olet löytänyt ankkurin. Se sopii mainiosti. Kiitos paljon. Haa, olet löytänyt kaikki tarvitsemani osat. Nyt voin tehdä valmiiksi lentävän laivani. Mahtavaa! Tämä oli näin helppoa siis. Ja nyt meidän pitää ensin mennä takaisin tänne ja sitten... Ei kun mitä? On korjattava moottori ennen kuin laiva voi lentää. Jos haluat yrittää, mene sisään laivan luukuista. Kuulostaa hyvältä idealta. Reikä on niin pienen näköinen. En taida mahtua sen läpi. Saat mennä laivaan yksin. Hei siellä! Pääsitkö helposti sisälle? Niisku kertoi juuri, että tämä osa moottoria toimii vesivoimalla, mutta putkia ei ole yhdistetty. Putkia on käänneltävä niin, että vesi voi virrata niiden läpi. Kun olet yhdistänyt putket, voit kääntää vasemmalla olevaa rattia niin,
että vesi alkaa virrata. Unohdin melkein. Oikealla puolella on mittari. Moottori on korjattu, kun mittari on täynnä vettä. Okei. Kunnon 8-bittistä musaa tässä taustalla. Selvää kuin black. Olet todella taitava. Jatka noin. Jippii! Hyvin tehty! Aivan! Tässä on niin kuin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tämmöstä, niin... Jaa. Ja näitä siis ei voi liikutella, että pitää osata käännellä. Niisku lähettää terveisiä ja nimittää sinut varsinaiseksi neroksi. Kiitoksia. Olispa oikeetkin hommat yhtä helppoja. Oikeet hommat, joista on yhteiskunnalle hyötyä. Mutta ei. Todellisuuden pitää olla vaikeaa, epäloogista ja useimmiten ihan helvetin tylsää. Eikö se ole aika tehotonta, jos putki joutuu mutkittelemaan noinkin paljon? Niiskun lento herveeli, hiljaisuuden terveeli. Semmonen laulu on olemassa. Jippii! Hyvin tehty! Niisku lähettää terveisiä ja nimittää sinut varsinaiseksi neroksi. Sanoit sen jo. Voiko tässä olla käyttämättömiä putken osia? Ei voi olla. Hienoa! Olet todella taitava. Jatka noin. Jippii! Hyvin tehty! Oi, korjasit tämän osan moottoria. Hyvin tehty. Sen osan. Reikä on niin pienen näköinen. En taida mahtua sen läpi. Saat mennä laivaan yksin. Aloo! Pääsitkö tikkaita alas? Niisku kertoi, että tämä osa on aika vaikea. Laiva saa sähköä vasta silloin, kun kaikki hehkulamput palavat. Sinun on pakko keskittyä ja myös yrittää muistaa, missä järjestyksessä kaikki koneen osat ovat. Jos muistat järjestyksen ja kaikki lamput syttyvät, niin olet korjannut tämän osan moottoria. Ole valmiina! Nyt aloitetaan! Hyvä! Tää on tämmönen. Oletpa taitava. Joo. Loistavaa! Hienoa! Hyvä! Olet todella taitava! Sytytit kaikki hehkulamput ja korjasit tämän moottoriosan. Mahtavaa! Olet löytänyt kaikki osat, jotka tarvitsin, ja korjasit myös laivan moottorin. Nyt voin viimeistellä laivan. Tule kohta takaisin, niin pääset ensimmäiselle lennolle. Joo. Nyt tulee tämä, että ensin mennään takaisin ja sitten... Katso, muumiteikko, se toimii! Laiva on valmis lentämään! Nyt pääset tutkimaan niitä salaperäisiä huutoja, ja ehkä saat ne myös loppumaan. Hyppää laivaan ja lähde lentoon! Oho, ei sinne! Hei, nuuskamuikkunen! Wow! Mikäs omituinen saari tuolla on? Apua! Syöksyn! Apua! Onpa tämä omituinen saari. Ja katso mikä kummallinen puu. Ui, nuo huudot kuuluvat todella hyvin täällä saarella. Apua!
hirviö! Apua! Hän haluaa varmasti syödä minut. Mikä sinä olet? Jonkinlainen karamelliko? Tai ehkä sinä olet makoisa vaniljatanko? Ei, minä olen muumipeikko. Laskeudun lentävällä laivallani tälle oudolle saarelle. Ei tämä ole mikään sahari. Olet laskeutunut vatsalleni. Sattuu. Oi anteeksi. Lähden heti lentoon ja jätän sinut rauhaan. Ei se mitään, muumipeikko. Ei se ole sinun vikasi. Olen syönyt liikaa karkkia. Siksi vatsani on kipeä. Siitäkö syystä olet huutanut niin kovaa? Kukaan muumilaaksossa ei ole pystynyt nukkumaan aikoihin. Miksi et lopeta karkin syömistä? En minä voi. Sehän on niin hyvää. Sehän on niin hyvää. Aina enemmän ja enemmän. Ai korvani. Lopeta tuo ulvonta. Jos vain saisin vähän vatsalääkettä, niin lupaisin, etten enää koskaan syö karkkia. Ja jos mahakipusi loppuisi, niin et enää huutaisikaan. Kyllä. Silloin minun ei enää tarvitsisi ulvoa näin. Nyt on taas huudettava. Tuo näyttää lääkekaapilta. Yritän avata sen. Kaapissa on paljon lääkkeitä. Ajattele, jos tämä lääke auttaisi merihirviön mahakipuihin. Mutta miten me viemme lääkkeet hänelle? Onpas pitkä kaula. Se yltää melkein pilviin. Se on iso laatikko, täynnä karkkia. Se on varmasti merihirviön. Ja hop! Sain heitettyä yhden pillerin pilvelle. Nyt sinun on pompotettava pilleriä niin, että se ponnahtaa pilvestä hirviön suuhun. Vitsi! Joo! Tässä pitäisi olla quick saveä. No vittu! Ja sit nää kaikki pitää toimittaa tällä samalla paskalla tavalla. Näin. Kiitos paljon. Voin jo paljon paremmin. Ai, oi, taidan tarvita lisää lääkettä. Onneksi on tämmösiä paikallaan pysyviä pilviä. Voinkohan mä painaa mihin tahansa kohtaan tätä aluetta? Kyllä voin. Helpotus. Näin tää käy. Kiitos. Mahakipuni hävisivät. Hau, ai, se palasi. Taidan tarvita lisää lääkettä. Pitää lääkitä isosti, kun on iso otus. Kiitos paljon. Voin jo paljon paremmin. Ai, oi, taidan tarvita lisää lääkettä. Vitsi, pilveltä pilvelle. Varmaan tällä tavalla ne narkkaritkin ottaa lääkkeensä. Kiitos. Mahakipuni hävisivät. Au, ai, se palasi. Taidan tarvita lisää lääkettä. Itse. Miksei se voinut vaan pudota ton
alemmalla olevan pilven päällä. Mitä vittua? No voi nyt vittu! Ei vittu! Ei vittu! Vittu! Kiitos paljon. Voin jo paljon paremmin. Ai, oi, taidan tarvita lisää lääkettä. Ei pitäisi ahnehtia, mutta... Kiitos, pieni muumipeikko. Nyt ei enää ole vatsakipuja. Oh, voin taas hyvin. Oh, kuinka ihanaa. Nyt ei enää vatsaan koske. Kiitos avusta, pikku muumipeikko. Voisinko auttaa sinua jotenkin? Tahtoisin palata perheeni ja ystävieni luokse. No, sinähän voit matkustaa selässäni. Sinä ja laivasi mahdutte sinne oikein hyvin. Se nyt on vähintä, mitä voin tehdä hyväksesi. Voisitko myös luvata, että et enää koskaan syö liian paljon karkkia? Tahtoisimme viettää rauhallisen ja mukavan kesän ja nukkua hyvin kaikki yöt. Minä lupaan sen. Tästä edes syön karkkia vain lauantaisin. Enkä mitään suuria määriä. Pidäpä hyvin kiinni, muumipeikko, niin uidaan kotimantereellesi. Ja näin muumipeikosta tuli Muumilaakson ensimmäinen merihirviöllä ratsastava asukas. Muumilaaksossa heidät otettiin hyvin vastaan, ja muumimamma ehdotti heti, että juhlat järjestettäisiin. Rannalle katettiin juhlapöydät, ja kaikki söivät ja joivat yöhön asti. Myöhään aamuyöllä merihirviö sanoi jäähyväiset, ja Muumilaakson asukkaat lähtivät kotiin taloihinsa, luoliinsa ja tunneleihinsa. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan he nukkuivat ihan rauhassa koko yön. Mereltä ei enää kuulunut mitään salaperäisiä huutoja. Oi vittu, mikä synakitara tässäkin. Ja toi äskenenkin oli vaan tommonen filteröity versio tosta päätaustasta. Ja muumimamma mainittiin, mutta ei näytetty saati muumipappaa. Mutta tiedän, että kuitenkin seuraavassa pelissä pitäisi näkyä muumipappa. Mut kuitenkin semmosena stock-kuvana niinku kaikki nää sivuhahmot. Se oli siinä. Et eipä kai sitten muuta kuin tätä editoimaan ja sanon, että näkemisiin, kuulemisiin ja pelaamisiin. Ja kun on aika pelata seuraavaa peliä, niin sitten se, eli suuri syysjuhla. Joten tämä oli siis tämmönen.